Nyt vittuu tätä papukaijata. Menkepä nyt sinne. Nyt! Jumalauta! Ai, ei papukaijalla kuopisa vittu! Kuva sä nyt? Kuva. Miten sä kehtaat? No miksi sen kuvuus? Ja sä puhut tolleen kerran. Tää? Miten puhut tolleen? Miksi sen kuvuus? Eikö sulla elämää? Älä kuvaa mua. No miksi sen kuvuus julkisella paikalla? Eihän sä saa kuvata mua. Suvaa. Eihän sä. Suvaa. Totta kai minä julkisella paikalla kuvun niin paljon kuin minä haluan. Olen sanaa. Minä olen punajuuria. Kato. Minä pahastat. Terve. Mitä kuuluu? No eipä mit. Ensi videon parissa. Se on ciao. Ei tuossa sitten pikku päiväunet, kun vituutti niin paljon. Vituutti. Nyt vituutti niin paljon, että ei niinku mitään järkeä. Siellä se Harri soottaa. 5x5. Niin tämmöstä intro, vittu miks tämmönen intro on? No vittu siksi, että minä sanon. No vittu moi! Päättynyt, no vittu ciao! The fastest superhero in the world. Se on vittu. Hei hei! Kuva! Niin. Tää runkkarihan sinä oot vittu, minä voisin sanoa vaikka käräjäsalissa, että sinä oot vittu runkkari, koko vitu ukko. Pidä käteen, saatana. Sama sana. Sanoppas tuonne katsojille, niin ootko sanonut pillu? Hetken. Ei no, sinä. Kyllä minä osaan, mutta... Sinä voidaan, kyllä minäkin. Tässä asunnossa on tämmönen vakuutus. Kotivakuutus on tiellä, että... Oliko tässä, että omaa vastuuta ei ole tässä? Tässä ei ole omaa vastuuta. Tämä kestää. Miksi sinä seisot aamutotti päällä? Vittu siksi, että sinä saat kysyä. Jihahahah!